Joo, tässä taas. No, nythän on kuulemma käynyt niin, että Suomessa syntyvyys on tipahtanut niin pahasti, että kuolleiden määrä ylitti syntyneiden määrä lähes 5 000 hengellä alkuvuonna. Tilastokeskus sanoo sen, mutta maahanmuuton takia ymmärtääkseni tämä väkimäärä pysyy tai on vähän noussut, ymmärtääkseni mitä se sanoi. Nythän se on 5,5 miljoonaa suurin piirtein Suomen väkiluku tässä kesäkuun lopussa, ymmärtääkseni. Mutta tämähän on aika mielenkiintoinen tilanne sinänsä. Tähän on tietyllä tavalla aika hyvin. Nyt ei meillä enää synny tällaisen kulutusyhteiskunnan kuluttajia enää niin paljon. Eikö maailma pelastu tässä vaiheessa, niin kuin jotkut sanoo. Ja jotkuhan, jotka sanoo oikeasti, että syntyvyyttä ja muuta pitäisi rajoittaa merkittävästi. Eikö pitäisi ottaa sen, että saadaan tätä kulutusta ja muuta kuria ja ilmastonmuutosta estettyä? Eikö sitten pitäisi lapsilisät ja muutkin lakkauttaa saman tien, että saadaan pysymässä kunnossa ja niin poispäin. Mutta tätähän tuskinpa nähdään kukaan sanovan, tai ainakaan kovin merkittävässä määrässä. Ja sitten kun kehitysmaiden ja muiden syntyvyydestä ja väestöräjähdyksestä ja suunnattomasta nuorisopullistumista ei pysty puhumaan, koska se on rasistista ja siinä leimautuu natsiksi tai muuta vastaavaksi ja niin poispäin, niin sitä ei niin kuin tälleen puhuta. Mutta yleensä nyt on huomattu, niin kuin kaikkihan muistuu, miten Rinne puhuu siitä synnytystalkoista ja muusta, ja se sai kauhean ryöpytyksen siitä niskaansa siinä vaiheessa. Joten Rinne varmaan tuskin tekee sitä samaa virhettä uudestaan, tai no, voihan sitten tehdäkin, mutta ainakin pyrkii vähän eri sanankäänteellä tätä asiaa sanomaan tässä vaiheessa. Mutta kaikkihan sen tietää, missä vaiheessa on. Ja onhan tämä, kun ajatellaan käytännöllisesti tietyllä nykyisen tilanteessa, jos hankkii lapsia, ne on kalliita ennen kuin ne saa täysin valmiiksi. Mutta kun kaikki ihmiset tekee sitä, niin sitten onkin sellainen juttu, että jos ei ole lapsia, niin ei ole eläkettä. Mutta hallitushan, ja no, tätä vuosikymmenen ajan piitelty tietyllä määrin, että ei hätiä, meillä saadaan tuottavuus kasvaa, automaatio ja muu maksaa kaiken tämän ja niin poispäin. Mutta tosin nyt on huomattu, että niin, suomalaiset ei ole hoivapuolellakaan kovin paljon, että hoitajat karkaa koko ajan muualle tai muihin töihin, kun ne kestä sitä. Ja siinä vaiheessa, mistä sä saat hoitajia, yritettiin Filippiineiltä, mutta nehän ei tietääkseni tule. Kyllähän siitä jotain hieman puhetta on ollut kaiken puolin, että hankitaan ulkomailta, mutta etupäässä pyritetäänkään halpatyövoimaa ja niin poispäin. Mutta ne menee jonnekin muualle, ne halpatyövoima, kun ne, jos ne muuttaa johonkin maahan, ne katsoo kyllä sellaisen, jossa on jää enemmän käteen rahaa. Eli Suomessa sitä ei jää. Ja kun suomalaisetkaan hoitajat ei kestä tätä hoitojuttua, vanhuksien hoitoa ja muuta vastaavaa, niin mitä sä kuvittelet, että ulkomaiset kestää? Tietenkin voit sä pakottaa ne, että jos ei ole töitä sulla, niin me heitetään sut pois maasta. Tätähän on kai yleisestikin vähän käytetty hyväksi ja niin poispäin. Mutta en nyt tiedä, onko se kestävällä pohjalla sekään jossain vaiheessa. Varsinkin jos se on julkisella puolella ja julkisen puolen kuluja tarvitaan jossain vaiheessa säästää vähän enemmän. Eli tämä on sinänsä aika hauska juttu, että nyt sanotaan, että se laskee synkkiä ennusteitakin nopeammin, että väestön kehitys ei ole hyvinvointivaltion kokonaisuudelta kannalla katsoen kestävällä pohjalla. Eli tilastokeskus on hemmetin huolissaan tässä vaiheessa. Eli mitäs tehdään? Meillä ei ole kohta enää rahaa, jolla maksaa tämän. Ei hätiä. Tässähän, niin kuin Ison-Kallio puhui, että tässä on seuraava 10 vuotta menee vielä, me saadaan niin kuin lainaa, korot on nollassa ja muuta vastaavaa, ellei nyt tule joku maanlaajuinen lama ja joutuu tekemään, no, luultavasti tulossa, ja tai sitten myydään valtion omaisuutta jollekin, kun tätä printattua rahaa on, niin vielä vähän lykkäytyy tai lainanotolla ja niin poispäin, ja laittamalla verorasitetta vielä eteenpäin, niin se pari vuotta ne yritykset kestääkin, varsinkin jos ne ei pääse karkuun, kun laitetaan verotus maasta poistumiselle ja muille vastaaville, niin ne yrittää kestää loppuun asti ennen kuin seuraava hallitus tulee, niin sitten sen on pakko keventää verotusta ainakin, että ne yritykset kaatuisi ja sitten ei ole mitään verotettavaa, tai sitten niin kuin katsotaan, että missä vaiheessa löytyy tila. Eli tässä vaiheessa sitten myös ihmiset, jotka on tehnyt kulttuurillisesti ja niin kuin ideologisista syistä, että en hankin lapsia, en löydä sopivaa puolisoa, vastaava, minä olen mieluummin yksin kuin huonon puolison kanssa ja niin poispäin, en hankin lapsia, ne tuhoaa maailman, jos mä hankin niitä liikaa. Minä säilyn lapsettomana ihan hyvin. Hups, ei olekaan hoitajia. Ja sulla ei ole välttämättä, no ehkä sulla on rahaa, 5 000 maksaa kuussa niin kuin yksityinen hoivakoti. No, toivottavasti olet alkanut hyvin säästämään jo tässä vaiheessa, koska
tuu tarvitsemaan sitä. Ai niin, tarvit, niin kuin, sun täytyy maksaa seuraavien sukupolvien ikäluokkien eläkkeet. Niin kuin sanoin, se voi ehkä seuraavan 10 vuotta vielä pystyä niin kuin seuraaville eläkeläisille nytten, kun ne sitten kuolee pois jossain vaiheessa, mutta sen jälkeen onkin sitten vähän odotuksia, miten maksat, kun verotusta joutuisi nostamaan, että pystyisi julkisen menot kattamaan. Ja siitä voi tulla pikkusen ongelmia. Eli ja vaikka syntyvyys nytten mukaan lähtisi ihmeen kaupalla, jota en suurin sanottuna usko, että naiset hankisi puolisoita nyt mehdottomasti alkaisi niin kuin synnytystä menemään ja niin, no, niiden täytyisi jäädä kotiin ja alkaa hoitaa lapsia, että ne saisi niin kuin hyvän laatu ajan. Niin kuin, sitähän on tutkittu, jos äiti hoitaa lapsia ja muita vastaan merkittävää, se kohottaa niin lapsen niin kuin älykkyyden määrää, hyvin sopeutuvaisuutta, kaikkea muuta mukavaa, mitä tarvitaan, että lapsista tulisi hyviä yhteiskunnan jäseniä ja niin poispäin. Ja siihen voi mennä parikymmentä vuotta tai 25 ennen kuin ne pääsee työelämään, edellyttäen, että koulutus ja muu toimii loistavasti ja niin poispäin. Eli huonommaksi voi vaan mennä. Katsotaan, missä vaiheessa kunnon sotku saadaan aikaa. Ja itse asiassa luulen, että se tulee aiemmin kuin myöhemmin tämä juttu. Mutta ainahan sitä kaikki hallitukset pyrkii viivyttämään sitä mahdollisimman viimeiseen asti, että jää hyvä mieli äänestäjille. Kattokaa, miten mä hyvin mä hoidin viime kerralla, ja kattokaa, miten surkeasti nuo seuraavat hoitaa sitä asiaa. Huonosti menee, vai mitä? Tässä kaikki. Jatkoja.